Oikein hauskaa hyvää jälleen kerran taas katsojille ja kuulijoille. Mulla on täällä tänään haastattelussa vuoden sijoittaja vuosimallia 2023, eli Esa Juntunen. Tervetuloa. Kiitos paljon, kiva olla täällä. Kaikki ei välttämättä tunne sua ihan tällainen entuudestaan, niin haluatko kertoa vähän itsestäsi, että miten sä oot yhtäkkiä vuoden sijoittajaksi tullut vuonna 2023? Joo, tosiaan, mistäköhän aloittaisi? No voidaan aloittaa vaikka siitä, että aloitin kirjoittaa blogia, omavaraisuushaaste blogia noin 8 vuotta sitten 2015, ja sitä rupesi kirjoittaa ihan anonyymisti sieltä nimimerkin takaa. Ja sitä kautta varmaan moni on saattanut törmätä siihen vuosien varrella siihen blogiin erilaisiin kirjoituksiin ja listautumisantianalyyseihin, mitä kaikkea mä oon kirjoitellut vuosien varrella. Ja sitten ehkä sitä myötä niin kun tänä vuonna varmaan niin kun mun naama ja nimi on tullut monelle tutuksi ehkä mun kirjan myötä, Viisas sijoittaja, tunne itsesi ja osakemarkkinat, joka on saanut tosi kiva vastaanoton ja tällä. Ja ehkä sitä myötä sitten mä oletan, että siihen kirjaan liittyen tai siihen, että mä tulin vihdoin omalla naamalla ja nimellä esille sieltä anonyymin blogin takaa, niin ehkä sitä kautta sitten myös sai se vuoden sijoittaja ehdokkuuden. Ja no, oli tosi kiva nähdä, että oli tosi paljon ääniä tuli sitten itse äänestyksessä. Niin oli kyllä kiva kulminaatio tälle vuodelle, kun on paljon tapahtunut kirjajulkaisuja muun myötä. Onnittelut vielä kerran voitosta, se oli ansaittu voitto. Oliko kun sä oot tullut vähän niin kuin nyt sitten kaapista ulos omana itsenäsi tässä, niin onko se kokenut, että siitä olisi ollut jotain haittaa? Ei, että ehkä se yllätti mua, että niin mikään ei oikeastaan muuttunut. Niin mä ehkä tein siitä vähän liian ison mörö itselleni, koska silloin 8 vuotta sitten mä aloitin nimimerkillä vaan sen takia, koska kaikki muutkin kirjoitti siihen aikaan nimimerkillä. Et kun ei internetissä ollut semmoisia influenssereita niin kuin nykypäivänä, että kaikki on sosiaalisessa mediassa omalla nimellä ja tolleen, vaan silloin kaikki oli Pohattaa ja kaikkea muuta nimimerkkiä ja se oli semmoinen luonnollinen, että okei, 90-luvun lapsena niin kaikki oli nimimerkin takana. Kyllä. niin sitten se ehkä, mä en vaan missään kohtaa tullut omalla nimellä ulos, vaikka ihan hyvin olisi voinut tulla aikaisemmin, mutta se kirjan julkaisu oli luonnollinen kohta tulla omalla nimellä. Millaiset taustat sulla on muuten, että onko sä opiskellut jotenkin sijoittamista koulussa tai onko sä vaan niin kuin oman kiinnostuneisuuden kautta sit lähtenyt niin kuin puljaamaan tuonne osakemaailmaan? Joo, ehkä niin kuin kiinnostus heräsi jo lukioaikana. Et niin kuin ennen kuin täytin 18, niin tuli finanssikriisi 2008 ja sitten silloin rupesi kiinnostaa sijoittaminen ja talous ehkä. Niin kuin talous rupesi kiinnostaa enemmän siinä kohtaa. Et mä olin lukiossa vähän hukassa senkaan, mitä haluan tehdä ja numerotkaan ei ollut erityisen hyvät ja lukiotodistuskin on ihan roskaa. Et niin kuin, sille ei sinänsä mitään tee just sen takia, koska ei ollut niin kuin motivaatiota, kun ei tiennyt, mitä haluaa tehdä. Mutta sitten kun finanssikriisi tuli, niin kiinnostui sit taloudesta ja oikeastaan täysin samaan aikaan, niin sitten sijoittaminen rupesi kiinnostaa sen takia, koska mä jotenkin yhdistin, että no okei, osakekurssit on sama kuin talous. niin kuin 17-vuotiaana ajattelin noin ja sitten kävelin vaan pankkiin Fajan kanssa ja oli silleen, että okei, mä haluan aloittaa osakesijoittamisen ja sitten se alkoi oikeastaan niin kuin sitä myötä. Mutta se samaan aikaan ohjasi taloudesta kiinnostuminen, että okei, no mä sitten hain myös kauppikseen. Ja niin sitten pääsykokeiden kautta meni kauppikseen ja no pääaineeksi päätyi vakuutustiede ja riskienhallinta, jota voi opiskella Tampereen kauppiksessa. Et sinänsä se ei ole suoraa tietysti niin kuin sijoittamiseen niin kuin joku rahoitus- tai laskentatoimi, mutta kumminkin no, kauppis on kauppis. Sanoit, että Fajaskaan menit sinne pankkiin. Oliko niin, että hän jo sijoitti aikaisemmin tai onko teillä niin kuin perheessä puhuttu rahasta tai sijoittamisesta yhtään vai mistä se niin kuin lähti? Ei oikeastaan. Että meillä kävi silleen hassusti just toistepäin, että meillä on puhuttu vaan siitä, että ei saa ottaa velkaa. Eli velka on pahasta, joo. Että se on se perus, koska just niin kuin Fajalta meni niin kuin duunipaikka, taisi mut sittenkin mennä duunipaikka 90-luvun lamassa silloin tietysti, koska se oli se valuuttavelat siihen aikaan, niin se oli oikeastaan ainut kasvatus, mitä rahasta sai. Et pitää säästää ja sitten ei saa ottaa velkaa. Ja ei koskaan sijoitettu, ei puhuttu niin kuin rahasta se enempää. Duunariperheessä kasvanut, niin ei sillä niin kuin ollut osakesijoitusta tai mitään muuta taustaa. Mutta sitten se oli ehkä hauska, kun sitten mä sanoin Fajalle, että okei, mä haluan alkaa sijoittaa ja tietysti se piti tulla pankkiin mukaan sen takia, koska mä olin alaikäinen. Eli mä en pystynyt avaamaan arvo-osuustiliä käytännössä yksin. Ja sitten oikeastaan sen jälkeen, pian kun mä aloitin sijoittamisen, niin mä sain innostettua niin kuin Fajan sitten taas sijoittaa. Että se innostui sitten 60-vuotiaanakin sijoittaa, osakkeisiin edelleen sijoittaa. Niin kuin, just, että se meni ehkä silleen toistepäin. Yleensä just ehkä jotkut perii vanhemmilta tai tolleen, mutta mä ehkä silleen inspiroin ehkä omaa Fajaa. Niin on aika hauska, kun se on ehkä normaalisti menee just niin päin, että vanhemmat innostaa ja ehkä jopa pakottaa vähän niin kuin tavallaan talousopin pariin omia muksuja, jotta he ei sitten hassaa heti 18-vuotiaana jotain rahoja, niin sitten sä oot kumminkin vähän niin kuin pakottanut sun faijan mukaan sinne, nyt tuu tavaan mukaan tämän tili. Joo, ja sama juttu Broidi sitten, no se heräsi vähän 5-6 vuotta myöhemmin, kun sitä rupesi näkemään, että okei, mitä sijoittamisella saa, niin sitten kiinnostui asuntosijoittamista sitä myötä, että kyllä se niin kuin, kyllä siinä huomaa sen, että ei sillä oikeastaan väliä, onko se vanhempi tai lapsi tai sisarus tai mikä, niin kyllähän se, kun lähipiiri sijoittaa tai tekee jotain, niin kyllähän se heti kiinnostus herää myös muille.
Miten toi osakesijoittaminen sulla nyt sitten osui tavallaan kiikareihin, että jos sanoit, että Broidi kumminkin lähti sitten jälkikäteen vasta, mutta lähti sinne niin kuin asuntosijoittamiseen ja sitten ei teillä ole ollut varsinaisesti himassa semmoista osakekasvatusta tai sellaista, niin miksi just osakkeet? Se oli varmaan just se, että kun oli katsonut talousuutisia, mä aina niin kuin lapsesta asti kyllä seurannut uutisia ja niin kuin yhteiskunnallisia asioita. Ja sitten oli vaan nähnyt osakekurssit aina talousuutisia, kun nehän meni siellä TVn alaruudussa sillain, niin sitten se oli jotenkin niin vahva niin kuin mulle, että okei, osakkeet on niin kuin talous, että se oli vaan jotenkin tosi luonnollinen sen takia. Ja sitten jälkeenpäin on tajunnut, että okei, että olihan tämä niin kuin varmaan paras asia, mitä mä oon koskaan tehnyt, että aloitti osakesijoittamisen, koska siitä niin kuin rahan lisäksi tietysti on oppinut maailmasta kauheasti ja just taloudesta kauheasti ja tietysti kun opiskeli kauppiksessa, niin se auttoi jopa opintoja, ne asiat, mitä oppisit osakesijoittamista. Onko sieltä koulusta, sanoit, että sä olit siellä että varsinaisesti niin kuin sijoittamista opiskellut koulussa, mutta koetko sä, että sen riskienhallinnasta olisi tullut jotain oppeja tai jotain hyötyä kumminkin tähän niin kuin osakeanalysointiin? Kyllähän riskienhallinnassa on sinänsä tosi paljon niitä ehkä niin kuin teoreettisia niin kuin frameworkkeja, minkä ympärille, ja samoja asioita, mitä rahoituksessa käydään kyllä riskienhallinnassa, mutta sitten taas kun mä olin enemmän kiinnostunut ihan niin kuin vakuutustoiminnasta, eli just kaikkea sitä niin kuin, miten riskejä arvioidaan, niin kuin vakuutusriskejä arvioidaan, ja sitten jälleen vakuuttamisesta ja tämmöisestä. Mä ehkä kiinnostaisi vakuutusbisnes enemmän kuin se itse riskienhallinnan pyörittäminen, mutta kyllä se löytyy tosi paljon niin kuin samaa. Minkä takia sä halusit alkaa sit sijoittamaan ja säästämään? Et oliko siinä joku selkeä potku tai joku aha-elämys vai mistä se niin kuin lähti? Ei siinä oikeastaan ollut niin kuin mitään. Eli mä aloin sijoittaa täysin ilman päämäärää, ilman syytä. Se vaan kiinnosti. Eli se oli ihan... Se yksi päivä vaan olit sillä, että hei, nyt mä alan sijoittaa, mutta mä en tiedä asiasta yhtään mitään. Käytännössä joo. Eli se oli just näin, että niinku siis en ollut tukenut niinku mitään just tietokirjoja tai opiskelusta, vaan se oli sillä, että okei, siinä on pörssi, siinä on osake, minkä nimen mä tiedän. Rautaruuki oli ensimmäinen sijoitus. Ja sitten oli vaan sillä, että okei, no mennään ja katsotaan, mitä tapahtuu. Ja siitä sitten lähti, että kyllä ihan nollasta lähti käytännössä. Ja firetys ei varmaan silloin ollut vielä muotia ainakaan. Ei, enkä tiennyt sanaa tai mitään. Ei se oli. Ja kumminkin just maailmahan oli tosi erilainen silloin, kun aloitti itse sijoittamiseen, koska ei ollut sosiaalista mediaa. Eihän mä en tiedä, milloin Nordnetkin tuli edes Suomeen. Se on itse asiassa tullut jo muistaakseni, koska mulla on siis ollut tili tosi aikaisin, joskus 2007 tai jotain. Joo. Tosin mä en itse tehnyt silloin siellä mitään vielä, mutta oli, niin kuin vanhemmat oli avannut sen silloin. Mutta joo, siitä on siis tosi kauan joka tapauksessa. Joo, ja siis just se, että niinku eihän sijoittamisesta puhuttu sillain. Että niinku vaikka just elettiin niinku sitä finanssikriisin huippua, oli tullut, eli kumminkin ihmisiä oli tullut markkinoille myös siinä kohtaa, mutta sitten just kun elettiin sitä pahinta romahdusta, ja muistan se just kun Helsingin pörssistä oikeasti suli 5% joka päivä, ja sitten se vaan kesti kuukausia, ja mä olin laittanut listaa jo tiettyjä osakkeita, mitä mä seuraan, sitten mä vaan katsoin, että niinku, vaan 3% miinuksilla joka päivä silleen, ja niinku kellon lailla, että niinku, se oli aika hurjaa ja tosi mielenkiintoista niin kuin samaan aikaan katsoa, kun ei tietysti ollut omaa rahaa juuri kiinni siinä kohtaa vielä, vaan katsomassa, että mitä täällä oikein tapahtuu. Mutta ei lannistanut sillä niin kuin, tai menettänyt mielenkiintoa sen takia, että kun tultiin vaan alas. Ei, koska silloin kaikki oli uutta. Se oli se aidosti semmoinen lapsenomainen kiinnostus vaan kaikkeen, että vitsi, tämä on siistiä ja kaikki on tosi mielenkiintoista. Ihan sama, mitä tapahtuu, vaikka niin kuin oikeasti maailma palaa ympärillä. Mutta tietysti niin kuin opiskelijana, niin en mä osannut oikein ottaa stressiä siitä vielä, kun tiesit, että kumminkin omia opiskeluvuosia on tosi paljon jäljellä esim. Siihen, että hakee töitä ja tolleen on tosi monta vuotta. Niin. Ja ei varmaan ollut hirveän isot rahatkaan kyseessä siinä vaiheessa. Että ne on ollut halpoja oppirahoja vielä siinä vaiheessa. Joo, että mitä kesätöissä kuukausipalkka oli puistojaoksella tonni 200. Joo. Ja sitten oli just silleen, että okei, mä laitoin 1,200 sitten Rautaruukiin. Niin joo, katsotaan mitä käy. Niin, kesätyörahat meni sinne. Mutta niin okei. Mulla tuli luettua yksi blogikirjoitus sulta, ja siinä oli mun mielestä tosi hyvin jotenkin kannustettu ihmisiä nimenomaan siihen oman talouden hallintaan ja siihen, että minkälaisista oloista vaan pystyy ja pääsee, jos haluaa ja yrittää tarpeeksi kovaa. Se oli siis, kun te sanoit, että niin kuin duunarioloista periaatteessa, että vanhemmat on menettänyt jopa työnsäkin 90-luvun lamassa ja muuta. Joo. Ja silti, niin mä en muista, oliko se niin, että siinä blogikirjoituksessa jopa, niin oliko se niin, että sinä ja sun veljes, niin te olette jossain tyylin 10% parhaiten tienaavissa? Joo, tai nykyään ollaan jo molemmat. Joo. Niin miten sä oot tavallaan yhtäkkiä vaan päättänyt, että okei, nyt mä haluan ponnistaa täältä niin kuin eteenpäin, ja sitten varmasti tämä sijoittaminenkin on auttanut siinä. Joo, ja siis ehkä just eniten, vaikka just on duunariperheestä, niin kun, ja mitä ollaan juteltu kumminkin vanhempien kanssa jälkeenpäin, niin kuin just aikuisena ollaan puhuttu raha-asioista, tehnyt paljon enemmän tietysti just mun blogin myötä, että niin kun ollaan keskusteltu enemmän siitä, ja sitten kun vanhemmat on tallentanut esim. Vanhoja palkkakuitteja, ja sitten kun on nähnyt oikeasti sen palkan, niin just tajuu sen, että niin kuin 30-vuotiaana tienaa enemmän kuin molemmat vanhemmat yhteensä
koskaan elämässä tienasi. Niin se on jotenkin tosi hassua, mutta kyllä mä niin kuin kaiken kreditin annan omille vanhemmille siitä, että kyllä se ei ole sattuma, että minä ja mun molemmat, niin kuin, tai Broidi on korkeakoulutettu, että minä ja Broidi ollaan korkeakoulutettu. Se johtuu siitä, että vanhemmat aina, vaikka heillä ei ole niin kuin koulutustaustaa, niin aina totesi, että te pystytte opiskelemaan, te pystytte parempaan ja te pystytte niin kuin oikeasti, niin kuin, te ette ole tyhmiä, te pystytte siihen. Että ne loi uskoa siihen, että semmoisen oikeastaan vähän niin kuin epärealistisenkin uskoa, että mihin tahansa pystyy. Että kyllä se niin kuin tuli ennen kaikkea kasvatuksesta. Että siitä, että vaikka heillä ei ollut niitä samoja mahdollisuuksia, ja varmaan olikin, mutta tietysti niin kuin maailma oli tosi erilainen siihen aikaan. Mutta he on niin kuin sanonut sen meille, että no te pystytte siihen. Että vaikka me ei pysty, niin te pystytte. Ja sen mä uskon, niin kuin, että se on tosi yhtenäinen tekijä, mitä mä oon jutellut samanlaisten ihmisten kanssa, jotka on tullut niin kuin oikeasti tosi köyhistä oloista tai duunariperheistä. Että tosi usein se on se, että vaikka vanhemmat ois niin kuin pienituloisia, niin kyllä se, että sulla on joko vanhemmat, jotka uskoo suhun, tai sitten sulla löytyy joku muu, niin kuin, usein lapsi tarvitsee jonkun aikuisen, joka uskoo suhun. Se voi olla joku mentori tai urheiluvalmentaja tai joku aikuinen, joku turvallinen aikuinen, joka uskoo suhun. Niin se auttaa tosi paljon elämässä eteenpäin, niin kuin ihan kaikissa vaiheissa. Että kyllä mä oon tosi paljon velkaa niin kuin mun vanhemmille ihan suoraan siitä. Onko se antanut jotain takaisin myös? Kyllä mä oon saanut paljon kiitosta, mutta en ole euromääräisiä, koska no okei, kyllä Faija aloitti sijoittamisen, niin se on saanut periaatteessa siis sitä myötä. Vähän vinkkejä, joo. Mutta joo, ei ole muuten kyllä, mutta kyllä on niin kuin sanonut molemmille vanhemmille siitä, että on tosi kiitollinen siitä, millaisen kasvatuksen sait. Kyllä mä koen, että vanhemmat kasvatti meidät molemmat tosi hyvin kyllä. No nyt kun me tiedetään, kuka on Esa Juntunen, niin varmaan hyvä lähteä sitten siihen, että millainen sä oot sijoittajana. Eli onko sä lähtenyt ihan okei, sä sanoit, että sä oot niinku osakkeesta, laitot Rautaruukkiin niinku kesätyörahat. Se oli niinku se eka, mitä sä lähit, mutta lähdikö sä sen jälkeen myös ostaa lisää osakkeita, kuukausisäästikö se rahastoihin vai miten tämä sun sijoitusura lähti liikkeelle? Joo, mä oon siitä aika jännä varmaa, että mä oon aina sijoittanut vaan osakkeisiin. Eli mä en ole koskaan laittanut rahastoihin, johdannaisiin mihinkään. Mä oon ollut aina niin kuin ihan 100% osakkeisiin ja opiskeluaikana, kun nostin opintolainaa, niin oli varmaan 150% osakkeissa varallisuudesta. Että paljon oli siellä, että niin kuin käytännössä aina ollut vaan osakkeet se juttu. Ja osti sitten, mulla on pari sijoitusasuntoa, mutta ne on pitkälti vaan just siitä johtuen, että sijoitusasuntoihin saa velkavivun. Ja sitten sijoittamiseen tai niin kuin osakesijoittamiseen ei saa samanlaista velkavipua, etenkään kun lähtee nollasta rakentaa sitä omaisuutta. Niin ne asunnot on ehkä enemmän semmoinen, että sitten kun mä oon maksanut ne velat aikanaan, niin sitten ne toimii velan vakuutena. Että ne on vaan niin kuin se taseessa käytännössä, mutta sinänsä asuntosijoittaminen ei muuten mua kiinnosta. Että se osakkeet on ollut siitä ekasta päivästä lähtien ja on edelleen ja varmasti, no kyllä mä saatan ehkä joskus 5-60-vuotiaana miksen vaihtaisi rahastosijoittajaksi, jos niin kun toteaa, että niin kun sijoittaminen ei sillain enää kiinnosta ja niin ei halua seurata sitä markkinaa aktiivisesti. Että se muutos saattaa milloin tahansa tapahtua rahastosijoittajaksi, että en mä sinänsä koskaan sulje sitä pois, jos elämäntilanne näyttää siltä, että ei enää olisi aikaa sijoittaa. Niin ja Rahapodikin, niin onko se kohta ehkä 10 vuotta vanha, pitäisi mun tietää, kun mä toimin tuottajana, mutta lähemmäs 10 vuotta joka tapauksessa. Niin ei ollut Martin Paasin indeksisijoittaja korkoa korolle showta missään nähtävillä ainakaan silloin, kun sä oot aloittanut. Ei ollut joo, ja kyllä mä niinku itse koen, että niinku vaikka rahastosijoittaminen on ehdottomasti koko mun sijoitusura-aikana, eli 15 vuotta nyt sijoittanut, niin kyllähän jos mä olisin sijoittanut aina vaan sille SP500, niin kaikki rahat kuukausittain, niin kyllähän tuotot olisi huomattavasti parempia koko 15 vuoden ajalta. Mutta ei olisi ollut yhtä hauskaa. Niin, juurikin näin, ja siis ei olisi ollut yhtä opettavaista, ja mä en usko, että mä olisin edes työelämässä niin pitkällä. Just sen takia, että niin kuin ne kaikki opit, mitä mä oon oppinut muista liiketoiminnasta osakesijoittamisen kautta, on ihan järkyttävä hyöty. Et mun mielestä sitä osakesijoittaminen on ehkä usein katsotaan liian kapeasti sitä, että siitä saa niin paljon muita oppeja niin oikeasti ihan työelämää ja kaikkea muuhun, että niin kuin sä katsot maailmaakin ihan eri tavalla ja niin kuin ihan liike-elämää tietysti eri tavalla. Mitä osakkeita sä normaalisti poimit salkkuun? Onko se joku tämmöinen perinteinen PE-sijoittaja vai onko sulla jotain omia tunnuslukuja tai omia juttuja, mitä sä niin kuin katot sit yhtiössä? Joo, mä oon paljon vaihdellut niin kuin vuosien varrella strategiaa. Aluksi mä aloitin perinteisenä osinkosijoittajana, kuten suuri osa suomalaisista, varmaan just sillä lailla. Ja sen jälkeen sitten vähän miettiä, että okei, no mä yritän katsoa perus PE, BB, PS, että kaikki nämä niin kuin tosi klassikkoluvut, mutta nykyään mulla ei enää ole sellein supervahvasti tiettyjä tunnuslukuja, mitä katsoo. Että tunnusluvut toimii ehkä lähinnä kuumemittareina, että katsoo sitä, että okei, onko joku nyt täysi överi, niin kuin halpa tai överi kallis. Ja sitten täytyy vaan katsoa oikeasti liiketoimintakohtaisesti, toimialakohtaisesti, että okei, mitkä ne tunnusluvut tälle yritykselle on ja verrakkeihin, että mitä kannattaa katsoa. Ja en mä enää koe, että mä oon arvosijoittaja tai kasvusijoittaja tai mikään muukaan sijoittaja, että salkusta löytyy ihan
niin kuin semmoisia tosi suoria, pelkkiä omia osakkeita ostavia kasvuyrityksiä, tai sitten löytyy jotain semmoisia kunnon osinkomörnijöitä. Niin kun, tärkeintä mulle on se, että jos se on hyvä firma, hyvällä hinnalla, niin sitten mä ostan sitä. Ja ehkä tärkeää on myös huomioida se, että mä pyrin aina pitää osakesalkun alle 10 osakkeessa. Just sen takia, että koska mä harrastan osakesijoittamista, mutta koska mulla on myös päivätyö, niin mä en pysty seuraamaan markkinoita niin paljon, niin mun pitää oikeasti pysyä hereillä siitä, että okei, mitä mun kaikki salkun osakkeet on oikeasti ja yritykset tekee. Kiertääkö ne osakkeet sulla siellä salkussa niin kuin useamman kerran vuodessa, vai onko se niin, että sä pidät oikeasti niin kuin vuosia aina? Mutta ainakin nämä osinkolaput varmaan semmoisia, mitä sä pidät pidempään. Joo, mutta ja kyllä mä pyrin kaikkia pitää keskimäärin pitempään, että niin kun, kyllä nyt viime aikoina niin varmaan vähintään 3 vuotta jokainen osake ollut, mutta kyllä mä pyrin niin kuin siihen, että ostaisi liiketoiminta, jota pystyisi pitämään sen 10-15 vuotta, mutta mä myin Reveniota tuossa just pari kuukautta sitten kaikki pois. Se oli se tulosvaroituksen jälkeen itse asiassa, milloin se nyt olikaan. Niin se oli semmoinen, että niinku se oli sieltä niinku koronadipistä lähtien ollut salkussa, mutta pitkään mä seurasin sitä ja olin silleen, no mutta en mä halua enää ostaa lisää, olisi pitänyt myydä, että just sen takia, koska mä en halunnut enää ostaa lisää, mutta sitten se jäi sinne ja sitten mä olin silleen, että okei, en seurannut tarpeeksi tarkasti ja ehkä niinku reagoi liian myöhään, mutta keskimäärin pyrkii siihen, että niinku seuraa aktiivisesti niitä osakkeita, mitä on, ja mä myyn vaan silloin, jos mä koen, että se tarina on muuttunut siitä, mitä mä niinku olen sijoittanut silloin, mihin tarinaan mä oon sijoittanut. Niin, eli käytännössä se ei ole niin kuin osta ja pidä, vaan että osta ja verifioi tai tarkista. Joo, just se, että mä niinku pyrin kumminkin seuraamaan niitä, no käytännössä kvartaaleittain. Mä kuuntelen aina jokaisen osavuosituloksen, luen ne läpi, kuuntelen yhtiön analyytikon kommentit, kaikki ne webcastit, mitä tulee firmoilta, oli ne jenkkifirmoja tai suomalaisia firmoja. Että kyllä niinku seuraa kumminkin aktiivisesti, ja just se, että kun pitää sen, tällä hetkellä mun taitaa olla salkus 6 osaketta, niin kuutta firmaa pystyy seuraamaan sillä tasolla. Mutta jos mulla olisi 20 osaketta, niin eihän mulla olisi aikaa kuunnella webcasteja ja niin, lukea osavuosituloksia ja analytikkokommentteja kaikkeen, koska just on kumminkin se rajattu vapaa-aika vaan. Niin, sä oot päivätöissä edelleen kumminkin. Joo, niin, että tämä ei ole pelkästään sitä sijoittamista ja et elä vielä ainakaan pelkällä sijoittamisella. Ei. Ja siis vaikka jossain kohtaa varmasti toivottavasti pääsee siihen tilanteeseen, että pystyy elämään sijoituksilla, niin emme silti päivätöitä lopettaisi. Että niin kuin sit ehkä vähentäisi työtunteja tai rupesi tekemään omia prokkiksia tai jotain, mutta kyllä se, en mä usko, että mä tulen koskaan ole täysaikainen sijoittaja kumminkaan. Onko sulla jotain tavoitetta tuossa sun niin kuin sijoitustoiminnassa? Siis sanoit just äsken, että olisi kiva ehkä, että jos voisi vähentää tunteja, mutta onko jotain muita? Joo, kyllä mulla on se, niin kun, vaikka mä en Fireä tiennyt silloin, kun mä aloitin sijoittamisen, niin sitten 5 vuotta myöhemmin sitten sen löysi. Ja sitten oli silleen, että okei, no tämä on oikeasti, niin kuin, no tämänhän takia mä sijoitan. Sitten se oli semmoinen tosi looginen, että kyllä se niin kuin klassinen Fire on se tavoite itsellä. Ja niin kun itse mä oon asettanut tavoitteeksi, että nettovarallisuus olisi 2,5 miljoonaa. Ja se mahdollistaisi sen, että pystyisi pitämään ns. Niin kuin nykyisen elintason, mutta sitten jos saa lapsia ja niin kuin pystyisi niin kuin käytännössä sen koko perheen niin kuin elättää sillä niin kuin sitten passiivisella tulovirralla, mikä tulee sijoituksesta. Onko se pitkä matka vielä se 2,5 miltsiä? No, sehän riippuu ihan siitä, miten sijoitukset menee, ja toki se paljon, mistä puhutaan, niin kun mä kirjoitan tällä hetkellä seuraavaa kirjaa, niin just niin kuin henkilökohtaisesta taloudesta, niin mun mielestä tosi paljon Suomessa puhutaan just säästämisestä ja osakesijoittamisesta, mutta ihan super vähän puhutaan tienaamisesta. Että niin kuin ihan siitä työuralla etenemisestä ja näistä asioista, niin se on itselle myös semmoinen, että niin kun on päivätöissä, niin pyrkii tietysti myös parantaa sitä omaa ihan niin kuin tienaamispotentiaalia omalla osaamisella ja uralla etenemisellä, niin se on niin kuin tarvii ne kaikki 3 komponenttia siihen, että pystyy pääsemään siihen, mutta toivottavasti ehkä 10 vuotta, että niin kuin 10 vuodessa mä uskoisin, että se on ihan realistista, jos ne kaikki palaset niin kuin menee niin strategian mukaisesti. Just näin. Sä oot reilu 40 siinä vaiheessa. Joo, 42 on niin kuin se tavoite. Joo, se on kyllä aika kova. Maistuisi itsellekin. Joo, mutta kyllä niin kuin on käynyt tuuri siinä, kun aloitti sijoittamisen niin aikaisin. Että niin kuin se, että löysi sijoittamisen silleen munkilla 17-vuotiaana, niin kyllähän siinä se korkoa korolle ilmiö alkaa näkyä tässä iässä, joka on niin kuin tosi niin kuin hyvä tuuri käynyt sen osalta. Säästätkö se kuinka paljon? Sanoit, että se niinku sillä ainakin joltain osin firetät, niin onko se sillä, että sä vedät ihan täysin, että 90% nettotuloista menee osakkeisiin, vai miten se menee? No siis kyllä, mä kirjoitan mun blogin kuukausikatsauksia, eli mä kirjoitan joka kuukausi, että oikein paljon mä oon tienannut verojen jälkeen, sitten just paljon on kuluttanut ja paljon on säästänyt, niin kyllä mä koen, että niin kun se säästöprosentti on muille ihmisille, muut ihmiset kokee sen aina tosi korkeaksi, mutta just niin kuin palasin just pari päivää sitten Korean ja Japanin matkalta ja niin kuin 2 viikkoa oli reissussa ja
ei siellä silleen miettinyt. Mutta sitten kun mä tein itse asiassa kuukausikatsausta just nyt marraskuulle, kirjoitin blogiin sitä, mä silleen, silti mä en saanut kulutettua kaikkia rahaa, vaikka mä elin ihan miten sattuu kumminkin käytännössä koko kuukauden. Niin kyllä mä pyrin siihen, että niin kuin säästöprosentti olisi joka kuukausi yli 50. Että kyllä se sillain on korkea, mutta toisaalta tulotkin on korkeat jo, niin en mä koe, että se on vaikeaa, enkä mä koe, että mä joudun enää luopumaan mistään elämässä. Että kyllä mä pystyn elämään just oman näköistä elämää ja saa niin kuin ostaa ihan mitä haluaa ostaa milloin haluaa. Onko se sillain, että sä oot lähtenyt heti tuolla niin kuin tosi kovalla noin 50 pinnan säästöasteella liikkeelle, vai onko se pikkuhiljaa kasvanut tulojen myötä, vai miten se on mennyt? Joo, kyllä se on niin kuin, säästäminen on aina ollut varmaan just sen takia, koska on tietysti lapsuudessa saanut sen kasvatuksen, ja siis oikeastaan ennen kuin mä aloitin blogin kirjoittamisen, niin mä haluin seuraa omaa säästämistä niin kuin kulutusta sen takia, koska oli pakko. Et kun mä muutin just lukion jälkeen, sitten Intin jälkeen, meni Vaasaan opiskelemaan ekaksi vuodeksi kauppikseen, ja sitten eli opintotuella. Niin eihän siinä, mitä tienasi silloin opintotuen ja verojen jälkeen jotain 440 € kuussa, ja silti piti elää. Niin sitten oli pakko oikeasti katsoa, että okei, vuokraan menee, soluasuntovuokra oli jotain 240. No niin, 180 € loppukuukaudeksi. Niin sitten oli oikeasti pakko rupea seuraamaan sitä, että niin kuin miten sitä rahaa käyttää, ja se niin kuin oikeastaan tulee ihan sieltä, että se tuli aluksi pakosta, mutta sen jälkeen kun sitä rupesi seuraamaan, niin sitten oikeasti tajusi sen, että okei, mitä kulutusta oikeasti arvostaa ja mikä on semmoista ihan turhaa kulutusta, mikä niin kuin on ehkä monella jää niin kuin tavaksi päälle, mutta mitä ei tarvi oikeasti omaa elämää. Niin siinä tulee ihan eri lailla niin kuin tietoiseksi siitä, että mihin sitä rahaa menee, kun vähän edes istahtaa alas. Helposti varsinkin ehkä nykypäivänä, kun käytetään luottokortteja ja muuta ja sitten sulla ei sitä konkreettista rahaa, niin sitten se vaan yhtäkkiä se raha vaan häviää sieltä sun tililtä. Se on vähän huono siinä mielessä. Jep. Joo, ja itse ainakin, mä tein just valmistumisen jälkeen, kun valmistuin ja niin kuin tulotaso nousi kumminkin aika nopeasti valmistumisen jälkeen, niin vietti semmoisen NS-minimalistivuoden. Eli sitten mä yritin niin kuin säästää ihan tietoisesti ja katsoa jokaista mun kulutuspäätöstä vuoden verran. Niin siinä oppi kyllä itsestään ihan kauheasti. Ja just siitä, että niin kuin, miten kannattaa käyttää ja mitkä asiat on niin kuin mulle oikeasti tärkeitä. Ja mitkä niin kuin rahakohteet, mihin käyttää rahaa, on oikeasti ihan turhia niin kuin oman onnellisuuden tai elämän kannalta. Mitä sä opit siinä? Siis sanoit, että sä opit itsestäsi ja niin kuin rahan kulutuksesta. Onko jotain sellaisia tavallaan pointteja, mitkä on ehkä yllättäviäkin, mitä ehkä just joku katsoja miettii tuolla? No ehkä itselle, mä oon ehkä semmoinen aika stereotypinen mies siinä, että mä tykkään kauheasti elektroniikasta. Että niin kuin kaikki audiovisuaalinen ja videopelit ja kaikki tämmöinen on niin kuin se juttu. Mutta sitten just tajus sen, että ehkä niin kuin tietyt asiat, mitkä niin kuin, että tekisi mieli saattaa ostaa uusi puhelin vaikka joka toinen vuosi tai joku älykello tai tommonen, mutta sitten rupesi miettimään sitä, että oikeasti, että niin kuin, mitä mä saan tästä. Niin kuin mä uusin näitä asioita näin usein ja sitten loppujen lopuksi mä oon päätynyt siihen, että yrittää ostaa niin kuin elektroniikkaa, joka kestää oikeasti pitkään. Ja just niin kuin kuluttaa sitten oikeasti kertasummat saattaa olla jopa isompia. Mutta just se, että niin kuin kuluttaa ehkä enemmän aikaa siihen vaan se ostopäätöksen tekemiseen niissä oikeasti isoissa, koska elektroniikkahan on ihan sairaan kallista. Et puhutaan kumminkin usein yli tonnien investoinneista kerralla. Et se oli ehkä se niin kuin iso niin kuin oma ns-heikko kohta kuluttamisessa ollut aina. Ja kyllä se ehkä niin kuin sitten tajus ehkä niin kuin vaatteiden kaiken niin kuin ulkonäköjuttujen osalta sen, että eihän niin kuin niitä oikeasti tarvitse kauheasti. Että niin kuin sä tarvit pari vaatekertaa ja sitten alusvaatteet ja sukat ja that's it. Että niin kuin tämä mun NS-kirjailijavaatetus, mikä nyt on päällä, niin tämä sopii hyvin niin kuin näihin haastiksiin ja lehtijuttuihin ja sitten sama juttu kaikkiin duunien edustusjuttuihin. Että niin kuin se on se sama vaatekerta, menin mä Lontoon toimistolle tai on täällä. Et siinä on ehkä hyvä mittailla sitä just, että onko tämä nyt, teekö mä tätä nyt niin kuin itseäni varten vai muita varten oikeasti? Just näin. Joo, että kyllä se, niin kuin se itsetuntemus on tosi tärkeä siinä kuluttamisessa, että niin kuin koska kyllä me kulutetaan tosi paljon sosiaalisen paineen takia tai siitä, miten me koetaan, että miten joku muu kokee sen, vaikka just, että onko siistit vaatteet ja mikä on siisti vaate ja pitääkö olla uutta tai vanhaa ja tällainen, mutta jos oikeasti välittää, niin kuin keskittyisi vaan siihen, mikä itselle on tärkeää, niin kyllä uskon, että melkein kaikki saisi vähennettyä kulutustaan kyllä. Yläasteella piti kyllä olla Mick Macin farkut, sen paaliksen ala-asteen, mutta silloin ne piti olla kyllä. Mä just kirjoitin mun kirjassa tuosta Mick Macista just sen takia, kun on sama ikäluokka, että niin kuin se oli. Mutta sitten kun just miettii, mitä se on muuttunut vaikka nykyaikana, että niin kuin nykyään luksus alkaa olemaan nykynuorille jo semmoinen, että niin Mick Mac on aika kaukana siitä, mitä nykyään vaaditaan niin kuin nuorilta, että kyllähän se on tosi hurjaa, miten se on lähtenyt mun mielestä ihan käsistä, niin kuin millaiset ulkonäköpaineet ja niin kuin merkkivaatepaineet on. Sellainen flexailukulttuuri tai sellainen, että sulla pitäisi olla niin kuin säihkyvää kelloa ja niin kuin kaikki Gucciin laukut ja vaatteet ja muut, ettei siinä ole mitään järkeä. Just näin, että se on tosi jännä ja niin kuin vaikea sanoa, että niin kuin mistä se on edes syntynyt, että se on mun mielestä huolestuttava kehitys kyllä.
Onko sulla joku ihan tietty prosessi, mitä sä lähdet käymään läpi, että kun sä etsit sitä uutta sijoituskohdetta tai se, että jos sä huomaat, että okei sanoit, että sit kun ei enää tarina ole sama kuin silloin sijoitushetkellä, niin sitten se lähtee pois salkusta, mutta onko sitten se uuden hankkiminen sinne salkkuun, niin onko se jotenkin, mikä siinä on niin kuin taustalla? Joo, no ehkä se mitä mä en maininnut on tosiaan se, että mulla on periaatteessa 2 salkkua, eli on just tämä niin kuin pääsalkku, missä mulla on 95% kaikista sijoituksista ja no se on niin kuin arvo-osuustilillä ja sitten löytyy Sharevillestä itse asiassa löytyy se mun spekulointisalkku, missä on 5% mun sijoituksista ja siellä mä sitten toteutan kaikkia semmoisia pähkähulluja ideoita tai semmoisia, mihin mulla ei ole ehkä aikaa ollut niin paljon kuluttaa aikaa siihen itse sijoitusanalyysiin, vaan se on semmoinen enemmän gut feeling, että tuntuu hyvältä, sijoitan tähän. Mutta ehkä just sen pääsalkun osalta, niin siinä tosiaan mulla on keskimäärin seurannassa aina 15-20 osaketta ja yritystä, mitä mä seurailen sillain, no aika tilanteesta riippuen. Mä sijoitan pelkästään Suomeen ja Yhdysvaltoihin, eli mä oon tehnyt sen maantieteellisen rajauksen aika tarkkaan just sen takia, koska mulla ei olisi aikaa taas seurata 10 eri maantieteellistä markkinaa, vaan mun pitää ymmärtää just se, että okei, mitä tapahtuu maassa, plus sitten mun pitää ymmärtää ne yritykset. Kyllä. Niin sitten just seuraa, niin kuin mulla on Seeking Alphassa, mä seuraan just noita niin kuin suomalaisia tai niin kuin yhdysvaltalaisia osakkeita ja sitten Inderesia mä itse asiassa käytän tuohon suomalaisten osakkeiden sijoittamiseen ja niin kuin siihen seuraamiseen. Niin yleensä seuraa just aika paljon sitä, että okei, jos täällä tapahtuu jotain poikkeuksellista, eli on niin kuin pitkiä nousu- tai laskutilanteita kurssissa, niin sitten yleensä ne erikoistilanteet sinänsä kiinnostaa. Et niin kuin Kempower on tosi hyvä esimerkki, koska nyt just viime aikoina Kempower veti raketin lailla ylöspäin ja sitten vedettiin raketin lailla alaspäin. Et niin kuin se oli semmoinen. Ja sitten mä aina kiinnostun just noista, kun siinä mikään ei muutu oikeasti. Että niin kuin liiketoiminta pysyy täysin samanlaisena. Niin kuin siellä on edelleen taustalla positiivinen tulosvaroitus ja siitä huolimatta osake puoliintui. Ja sitten mä olisin, että okei, nyt mun täytyy taas katsoa näitä fundamentteja uusiksi, että niin nyt tämä saattaa olla järkevää. Ja sitä kautta sitten tuli salkkuun, kun oli sillä, että okei, no 50% sulla, no nyt mä voin ostaa tätä, koska näytti siltä, että niin se mun turvamarginaali niin riitti siinä. Että kyllä mä niin on jokaiselle osakkeelle ja yritykselle sillain, mitä mä seuraan, pyrkinyt laittaa, että okei, tässä on se mun turvamarginaalitaso, millä mä sijoittaisin tähän, jos tosiaan se tarina on sillä hetkellä sama. Et se on eri asia, jos tulee negatiivinen tulosvaroitus ja sitten sulla on 30%, niin sitten tietysti mun koko täytyy tehdä se analyysi uusiksi. Mutta se, että miten mä seuraan niitä, niin just katsoa niitä perustunnuslukuja, eli just kaikki BP edelleen, mutta sen lisäksi ehkä viime aikoina ruvennut katsoa enemmän just vapaata kassavirtaa ja sitten myös niin kuin ihan EV-EBITDA, koska tietysti se yritysarvo on sinänsä niin kuin paljon mielenkiintoisempi kuin markkina-arvo niin kuin oikeastaan kaikin tavoin. Eli sä oot kumminkin tuollainen fundasijoittaja niin kuin pohjimmiltasi. Joo, kyllä mä näin sanoisin, että kyllä mä niin kuin sen täytyy käydä järkeen niiden lukujen, niin kuin edes, niin kuin, en mä ehkä piirrä mitään semmoisia 10 vuoden kasvukäyriä, että okei, nyt 10 vuoden päästä, kun se nousee näin 15% vuodessa liiketoiminta, niin silloin se on kannattavaa sijoittaa, vaan kyllä se täytyy löytyä periaatteessa jo niin kuin 3-4 vuoden sisään sen pitää näyttää järkevältä se arvostuksen. Että kyllä se, niin kuin vaikka mä sanoin, että mä en ole arvo- tai kasvusijoittaja, niin silti se ehkä vähän enemmän sinne arvon puolelle menee, mutta mä en ole semmoinen, että no okei, tämä nyt ei ole arvosijoittajan tunnusluvuilla ok, niin en sijoita tähän, että mä pyrin olemaan sulkematta itteeni pois niin kuin semmoisilla teennäisillä säännöillä, vaan jos se oikeasti ne tarinat ja se numerot käy järkeen, niin sitten mä kyllä sijoitan. Onko se ikinä lähtenyt sillä vähän niin kuin vastavirtaa uimaan, että olisi niin kuin kontrannut jotain, että sanoit, että seurat Inderesiä, että jos siellä nyt tulee tiedätkö, jotain analyysejä jostain firmasta, että tämä on ihan sontaa, niin lähdekö sä edes tutkii itse tavallaan vastavirtaan jotain tämmöistä niin kuin yleistä konsensusta vai onko se niin kuin semmoinen peesailija? Ehkä mun niin kuin paras sijoitus taitaa olla semmoinen, eli se on Jenkeissä toi Medbase Holdings. Ja se on semmoinen, että kun se listautui, niin se sai kauheasti Jenkeissä, niin just niin kuin roskaa niskansa sen takia, koska siinä pääomistaja omistaa yli 50%, joka on Jenkeissä aika poikkeuksellista. Ja sitten just sillain, että markkina näytti siltä, että se markkina ei kasva kuin jotain 10%, ja sitten ne oli piirtänyt, että okei, joo, me kasvataan 20% vuodessa. Ja sitten mä olin sillain, mutta kun kaikki historia viittaisi siihen suuntaan, että niin kun tämän pitäisi onnistua. Ja sitten se oli ehkä semmoinen, että niin kun kaikki analyysit, mitä mä luin, oli vaan, että myy. Ja sitten mä olin silleen, mutta mä en näe tässä mitään syytä myydä. Kyllä mä olin vähän epäilin sitä, että eikö mä näe jotain vai eikö mä ymmärrä jotain, koska tietysti niin erilainen toimiala, kun puhutaan lääketieteen yrityksistä, niin sitten se oli ehkä semmoinen, että siinä kohtaa tajusin, että okei, ehkä ei tarvitse niin tarkasti katsoa, mutta kyllä mä sanoisin, että kyllä mä
kumminkin rehellisesti kiinnostunut yrityksistä, mitkä on semmoisia, mistä niin kuin NS muutkin kiinnostuu. Että ei mun salkussa nyt ole kauhean Medbasein lisäksi, niin ei siellä ole kauheasti semmoisia tuntemattomia yrityksiä. Et sitten se on sitä perustalenomia ja no nyt uusempana Keskoa ja Kempoweria ja tuommoista, että niin varmasti monelle suomalaiselle tuttuja yrityksiä. Useinhan parhaat rahat tehdäänkin just sillä, että kontraa vähän sitä yleistä markkinatunnelmaa, mutta se, että sanoit, että sulla on nyt jotain Talenomia ja Kempower ja muita tällaisia niin kuin tunnettuja firmoja, mutta tunneeko sä niitä firmoja sitten kummiskaan yhtään sen paremmin kuin markkina yleisesti ottaen, että koetko sä, että sulla on jonkinnäköinen etu siinä, että kun sä lähdet luovimaan siellä osakkeiden seassa, että okei, nyt mulla on selkeä edge tässä ja mä aion tehdä rahaa tässä paremmin kuin muu markkina, että sen takia mieluummin poimit osakkeita, kun laittaisit sit indeksiin? Ei sinänsä. Mä en usko, että se on se informaatioetu. Mä en koe, että informaatioetu etenkään Helsingin pörssistä ja Yhdysvallain pörssissä enää kauheasti on. Ja esimerkiksi jos miettii 10 vuotta taaksepäin, niin Inderes on tehnyt mun mielestä esimerkiksi tosi hyvää duunia siinä, että se informaatioetu etenkin pienissä osakkeissa on oikeastaan aika kadonnut. Että se on vähän sillä hassusti käynyt, että niitä löytyy niin paljon erilaisia asiakkaita ja analyysejä, että sieltä ei enää löydy niin paljon niitä. Et mä koen, että mun etu on se, että niin mä kirjaskin paljon kirjoitan siitä tunnehallinnasta ja siitä, että mä pystyn toimimaan tilanteissa, missä ehkä toinen sijoittaja ei pysty toimimaan niin hyvin. Ja kyllä mä itse koen, että parhaat sijoitukset on toiminut ehkä just että ei niinkään analyysejä vastaan tai sitä firman menestystä vastaan, vaan niinkään sitä yleistä markkinatunnelmaa vastaan. Eli hyvä esimerkki oli silloin, kun QT Group kävi siellä jossain 190 ja sitten se suli sieltä johonkin 32. Niin sitten mä olin siinä kanssa kohtaa, että okei, nyt mä voin sijoittaa. Että niin siellä 32-34. Ja sittenhän tosi nopeassa ajassa se korjautui sieltä ylöspäin ja se on ollut tosi hyvä sijoitus vuodenkin sisällä. Et mä koen, että pystyy toimimaan semmoisissa tilanteissa, missä se markkinatulma menee semmoiseksi oikeasti aika paniikkimaiseksi. Ja sieltä se etu tulee, koska silloin pystyy saada halvalla. Ja sen takia vaikka mä pyrin sijoittamaan enemmän Yhdysvaltoihin ja uskon Yhdysvaltain markkinoihin, niin etenkin Helsingin pörssi on mun mielestä etenkin viimeisen vuoden aikana sieltä löytyy ihan järjettömästi hyviä sijoituksia just sen takia, koska sentimentti on vaan niin masentunut. Niin ei tarvitse olla enää niin kuin mun mielestä pitkällä aikavälillä kauhean mestarisijoittaja, jos vaan uskaltaa sijoittaa niihin yhtiöihin. Onko sä fomottanut ikinä johonkin firmaan? Onkohan mä joku koskaan? Nousee vaan ja sitten on pakko hypätä mukaan, koska kaikki muutkin. En varmaan. Mä oon huono fomottaja. Kuulostaa siltä. Siis ainakin puheiden perusteella kuulostaa just siltä, että sä oot vaan, että nyt mä oon täysin keskittynyt ja nyt mulla on nämä mun omat Excelit tässä näin. Tämän pitäisi menestyä tämä firma, mä laitan tähän näin just siitä syystä. Joo, siis en ole koskaan, ihan normielämässäkin osakkeiden ulkopuolella, niin en ole koskaan ollut just semmoinen ehkä lauman mukana meniä, niin se on varmaan näkyy myös osakesijoittamisessa. Mutta ehkä just se, mitä mä oon tehnyt, on sitten taas toiseen suuntaan. Eli just silloin olen tehnyt tyhmiä virheitä siinä, että kun pörssit romahtaa, niin sitten siinä kohtaa myy kirjaimellisesti pohjilla. Et tosi hyvä esimerkki oli tuossa koronadipi-aikaan, niin mulla oli Restaurant Brands International, joka omistaisi Burger Kingin. Ja sitten tuli korona, ja tietysti mä olin ihan paniikissa siitä, että okei, tämä on uusi tilanne, ja sitten ravintolathan tulee kärsiä tästä. Se on ihan selkeä, että ravintolat tulee kärsiä tästä. Niin mä muistan, silloin maaliskuussa taisi olla se pohja, niin mä siis myin kirjaimellisesti pohjilla. Se on pohja varmaan semmoinen 7 vuoden pohja sillä osakkeella. No siinä kohtaa oli silleen, siihen asti holdasi ja sitten oli silleen, nyt mä myyn. Ja sitten se oli oikeasti kirjaimellisesti se täysin pohja. Mikä siinä oli, että se just sillä hetkellä sai sut myymään? Se oli vaan oikeasti, että kantti ei kestänyt. Että tuli se klassinen vaan naksahdus, että nyt pakko päästä tästä pois, koska menee ne yöunet ja oikeasti rupeaa häiritsemään. Ja se on mun mielestä sijoittaminen ei koskaan saisi tulla uniin, se ei saisi häiritä arkea, siis sitä ei just itsekään päivätöissä. Niin en mä edes muista, että mä sijoitan silloin, kun mä oon päivätöissä ja sitten kun keskittyy siihen erikseen harrastuksena, silloin se on mielessä. Mutta mä en haluaisi sijoittaa sillain, että mä joutuisin pohtimaan sitä, että se häiritsisi mua oikeasti arkena. Tuo on ihan hyvä pro-tippi kaikille. Joo, kyllä se suosittelen, että se ei ole, raha ei ole sen arvosta, että menettää hiuksia tai terveyttä tai mitään tuommoista. Mites tää Eikä ole sijoittanut aina vivulla, hirveän järjen vivulla ja mitään järkeä ikinä, sen takia ollaan tästä tämän näköisen. Mutta hyvä, pääsin näihin sijoitusmokiin. Oliko toi kovin moka, mitä sulla on euromääräisesti tapahtunut, tai prosentuaalisesti varmaan on ollut ihan ok turskat otettu siinä, mutta joo. Onko jotain muita tämmöisiä isoja epäonnistumisia, mitä sä haluaisit nostaa? Varmaan se epäonnistumista voi katsoa kahdesta suunnasta, eli just siitä, että mitä teki ja siihen, mitä ei tehnyt.
Eli jos niin kuin mä mainitsin noin revenuet aikaisemmin just siinä, että mun olisi ehdottomasti pitänyt myydä revenuet, ne oli jossain 5/5, koska mä olin menettänyt uskon siihen yrityksiä siinä kohtaa. Mutta siitä huolimatta mä vaan olin niin kuin passiivinen. Ja kun se oli kumminkin niin kuin tapahtui tämän vuoden puolella, niin mä koen, että tässä kohtaa mun olisi pitänyt tietää jo paremmin. Eli niin kuin 10 vuotta sitten se olisi mennyt vielä oppimisen piikkiin oppirahoihin, mutta nyt mä olin ihan suoraan sille, että tämä oli virhe, mikä olisi pitänyt pystyä välttämään sillä osaamisella ja kokemuksella, mitä mulla on. Et se oli ehkä semmoinen, että ei toiminut. Mutta sitten jos miettii niitä, no alkupäästä löytyy isoja virheitä, mutta ne on pitkälti just, ne on ollut kirjaimellisesti niitä oppirahoja. Eli just tämä Rautaruuki, se on ihan hyvä esimerkki siitä, että se ei ollut ehkä euromääräisesti iso, mutta kyllähän se suli vielä 60% siitä, vaikka se oli sulannut jo 90%. Eli kyllähän se lähti ihan käsistä, mutta silloin mä en kirjaimellisesti tiennyt yhtään, mitä mä teen. Et se on. Mutta kyllä niin kuin matkan varrella löytyy, mä oon useasti maininnut Santanderin, Pankko Santander, mikä eurokriisin jälkeen sitten niin kuin selvisi sillä, että ne ei joutunut leikkausinkoon ja ne oli niin kuin pinnalta hyvässä kunnossa, mutta ei ne sitten ollutkaan hyvässä kunnossa. Ja sitten johto ja hallitus oli, että joo, kyllä kaikki menee hyvin ja vakuutteli tätä ja eipä mennyt hyvin. Ja sitten tuli osinkoleikkaukset ja uusien osakkeiden annit ja kaikki. Ja se oli sitten semmoinen, että siitä suli kyllä silloin niin varmaan, alkaa se olla 15 tai 20% mun salkusta. Ja mä olin opiskelija silloin, niin se tuntui kyllä aika pahalta. Mitkä on semmoisia vinkkejä, mielellään ei niin kliseisiä, mitä ehkä usein kuulee näissä piireissä, niin uusille tai jopa niin kuin kokeneemmillekin sijoittajille? Joo, mä kirjassa kirjoitan siitä, että mä referoin tosi paljon akateemisia tutkimuksia siinä kirjassa niin kuin rahoituksen ympärillä, mutta mä kirjoitan siitä just, että niin kuin mututuntuma on todennäköisesti yleisin sijoitustrategia, mitä on niin kuin maailmassa, ja niin suomalaisilla sijoittajilla kuin ihan kansainvälisestikin yksityissijoittajilla. Ja mä koen, että niin kuin ihmiset ehkä välillä aliarvioi sen duunin, mitä pitää tehdä ja niin kuin analysoida oikeasti ja niin kuin tutkia niitä yrityksiä. Että se usein se menee sillä tasolla, että hei, tämä on kiva yritys, että niin kuin vaikka Apple on ollut hyvä sijoitus, mutta niin kuin siihen monesti se, että tulee hyvä sijoitustulos, ei välttämättä ole sama asia kuin hyvä sijoituspäätös. Eli hyvä sijoituspäätös saattaa sisältää tosi paljon hyviä faktoja ja niin kuin siellä saattaa olla oikeasti tosi paljon tutkimustaustalla, mutta sehän ei aina pääty loppujen lopuksi hyvin, koska maailmassa on niin paljon muuttujia. Mutta sitten saa sama juttu, että usein ihmiset saattaa erehdyttää sen, että tulee hyvä sijoitustulos, että tämä oli hyvä sijoituspäätös, koska eihän se näin ole, koska siinä täytyy kumminkin tietää se, että osa sijoittamisesta sä pystyt pärjäämään tuurilla satunnaisesti, ja se on täysin mahdollista. Niin ehkä just se, että kun tulee hyviä tuloksia tai tulee huonoja tuloksia, niin sitten miettii oikeasti ajasta taaksepäin, että okei, niin millaisen analyysin mä tein, miten mä oikeasti pohdin tätä itse asiaa. Ja niin kuin itsellä viime aikoina, kun seurannut sijoituskeskustelua, niin etenkin niin Kempowerin ympärillä pyörivä keskustelu kuin sitten toi Finnairin listautumisanti. Niin se aina vähän niin kuin pelottaa, kun sit miettii, että niin kuin kuinka paljon ihmiset ei tiedä niin kuin niistä asioista, vaikka ne on sijoittanut siihen osakkeeseen ja sitten pitäisi oikeasti ymmärtää jotain, mutta sitten tuntuu, että on kumminkin katsottu vasta osakekurssia. Et ei ole tehty niin kuin oikeastaan minkäännäköistä niin kuin sitä työtä siinä, mikä pitäisi tehdä. Niin kuin, mun mielestä on hienoa, että osakesijoittaminen on suosiossa kasvanut tosi paljon Suomessa, mutta kyllä mä silti koen, että tosi moni saattaisi olla oikeasti parempi sillä lailla, että sijoittaisi vaan rahastoihin, koska aina niin kuin kaikissa elämäntilanteissa mä itsekään koen, että mulla voisi olla aina aikaa sijoittaa osakkeisiin ja tehdä sitä tutkimusta. Niin mun mielestä on hyvä reflektoida myös sitä, että haluatko sijoittaa osakkeisiin, onko sulla oikeasti aikaa kuluttaa se niin kuin analyysiin ja siihen kaikkeen, mitä osakesijoittaminen vaatii, vai olisiko se oikeasti parempi vaan se rahastosijoittaminen ja sieltä saa sitten sen vaurastumisen, saa sen korkoa-korolle ilmiön ja sitten voi kuluttaa ajan muihin asioihin. Kuinka paljon sä koet, että sijoittamisessa on kyse tuurista? Sitä on aika vaikea nimittäin vetää semmoista rajaa siihen, että oliko tämä nyt sitä osaamista vai oliko tämä sitä tuuria? Joo. Mitenköhän sanoisi prosenttimäärissä? Kyllä mä sanoin, että niin kuin varmaan klassinen 80-20 niin kuin toimii tuossakin, että 80% on taitoa ja 20% tuuri. Että se, niin kuin, se tuuri ei koskaan mene ja henkilökohtaisesti mä vihaan sitä vertausta, että sijoittamista verrataan uhkapelaamiseen. Koska, se ei pidä paikkansa. Niin, mutta se on edelleen, onhan se tosi vahvasti niin kuin semmoisessa ehkä niin kuin peruskeskustelussa edelleen voimissaan. Mutta kyllä mä koen, että niin kuin, ei se ole sattumaa, että maailmasta löytyy kumminkin sijoittajia, jotka on selvinnyt hyvin vuosikymmeniä, melkein puoli vuosisataa, niin kuin jotkut. Että kyllä se niin kuin pitkällä aikavälillä se tuurin merkitys vähenee koko ajan. Lyhyellä aikavälillä tuurin merkitys korostuu, mutta taas puhutaan vaan osakkeen hinnanmuutoksista, ei niinkään siitä liiketoiminnasta. Eli just se, niin kuin se pitkä aikaväli on paljon tärkeämpi katsottava kuin se oikeasti lyhyt aikaväli.
Mainitsit tuossa aikaisemmin, että kävit tuossa just reissussa. Ilmeisesti saman tein lähit, kun saitte tittelin voitettua, niin lähit sitten tuonne Aasiaan pyörähtään. Niin oliko ihan pelkkä niin kuin hupireissu vai oliko jotain ihan bisnestäkin mukana? Joo, oli kyllä täysin hupireissu, että niin kuin rakastan niin kuin molemmassa Etelä-Koreassa ja Japanissa, mistä tuli käytyä, niin just sitä kulttuuria siinä, että se on tosi rauhallinen, organisoitu ja toimii samalla tavalla kuin Suomi, mutta sitten siellä on vaan huomattavasti enemmän porukkaa. Kyllä. Ja etenkin niin kuin Tokiossa niin kuin parasta on mun mielestä se, että niin kuin siellä pystyy kävellä missä tahansa ja aina jokaisen kulman takana on jotain uutta. Et siinä ei tarvitse mennä silleen agendan kanssa tai sillä että nyt käyn katsomassa nämä turistipaikat, vaan se on niin kuin mun mielestä ihan ainoat kaupunki niin kuin maailmassa, missä pystyy vaan mennä ja kävellä. Et se on kyllä tosi siisti paikka. Jäikö siitä jotain sijoittamiseen tai tähän säästämiseen liittyvää käteen sitten, kun kävit siellä? No se oli mielenkiintoista. Mä tapasin mun eteläkorealaista eksää, kun mä kävin siellä Etelä-Koreassa. Okay. Ja sit se oli, hän oli kiinnostunut myös sijoittamisesta nyt kun hän sai perinnön justiinsa. Ja sitten hän muisti, että mä kirjoitan blogia ja Fire on ollut tavoitteena ja tällainen. Sieltä vuosien takaa muisti se ja sitten hän pyysi multa sijoitusneuvoja. Ja sitten se oli hauska, kun hän oli sillä, että joo, että hän haluaa sijoittaa ETF, joka sijoittaa SP500. ja samanlaiset niin kuin opit siellä toisella puolella maailmaa, mutta sitten hän oli, että hän ei missään nimessä halua sijoittaa Etelä-Korean osakemarkkinaa. Ja mun mielestä se oli tosi jännä, koska hän ei koe, että niin kuin Etelä-Korean talous on hyvässä jamassa. Okay, niin just. Ja mun mielestä se oli tosi mielenkiintoinen just sen takia, koska sitten taas Suomessa musta tuntuu, että meillä on tosi iso home bias, että niin kuin suomalaiset tykkää sijoittaa Suomen pörssiin ja niin kuin se Suomen pörssi on se juttu, eiköhän Suomen pörssi on historiallisesti ollut tosi kova, mutta just se, että se oli tosi jännä, koska siellä tuntuu, että niin kuin, siellä on ihan samanlaiset huolet kuin täällä, että niin kuin, eläkejärjestelmää ei uskota. Sitten just, että niinku omaan talouteen ei uskota, oman valtion talouteen ei uskota ja kaikki nämä jutut. Se on niinku 7000 kilsaa, ihan erilainen kulttuuri, mutta silti niillä on täysin samat huolet, niin kuin tämän ikäisillä nuorilla. Mutta sitten taas just se, että se sijoittaminen on myös ihan samanlaista. Että niinku sielläkin uskotaan aika vahvasti kyllä niinku Yhdysvaltoihin. Et se oli mielenkiintoinen huomio. Oliko siellä samanlainen buumi nyt sijoittamisessa ollut, että kun sanoit, että tämäkin tyyppi, niin hän oli nyt alkanut ilmeisesti aika äskettäin sijoittaa tai kiinnostunut tässä jossain, niin oliko siellä samalla tavalla lähtenyt nousuun niin kuin täällä Suomessa vaikka tuossa muutama vuosi sitten? On, joo, ja siellähän niin kuin, etenkin kryptot, niin siellä ne oli ihan samanlaisia, että siellä niin kuin, kun siellä tietysti eläkejärjestelmä on oikeasti vähän huonommassa jamassa, että niin kuin Suomessahan se on silleen debatable, että onko se oikeasti huonossa jamassa vai onko se vaan pieniä leikkauksia tarvitaan, niin siellä niin nuorilla ei oikeasti ole niin kuin tulevaisuutta samalla tavalla, ja siellä kaikki haluaa pois työelämästä, koska työelämä on rankempaa, niin kuin huomattavasti rankempaa kuin Suomessa. Joo. Ja just se, että niin kuin ei uskota, se oma tulevaisuuden näkymä on paljon karumpi, koska siis Koreassahan syntyy lapsia alle 1-2 lasta tai 2 vanhempaa kohde, eli siis ne niin kuin oikeasti kuolee sukupuuttoon siellä tosi nopeasti ja ikäpyramidi on ihan yhtä paha kuin täällä. Että niin kuin se on tosi erilainen tilanne. Tässä on nyt tovi on jutusteltu, niin hyvä ehkä kaartaa loppusuoralle. Ja haluaisin Esa ensinnäkin kiittää. Kiva, että pääsit paikalle tänne näin paljon reissujen jälkeen pienessä jetlagissa tänne näin. Totta kai, niin muistakaa käydä seuraamassa Esan omavaraisuushaaste-blogia, eikö vaan? Meni oikein hyvä. Ja sulla on tullut se kirja. Kyllä, viisas sijoittaja, tunne itsesi ja osakemarkkinat. Ja mainitsitte toinenkin kirjan tuloillaan, mahdollisesti ensi vuonna vai? Kyllä, joo, tarkoituksena olisi tällä hetkellä työn alla, mutta tosiaan se käsittelee sitten enemmän henkilökohtaista taloutta ja just semmoisia enemmän talouden universaaleja aiheita, niin kuin henkilökohtaisen talouden universaaleja aiheita. Joo. Ehdottomasti nämä kaikki totta kai seurantaa ja me nähdään sitten seuraavilla videoilla. Nähdään. Morjens.